En muista mitä piti sanoa. Missä me ollaan? Haluaisin peruuttaa kaikki sosiaalietuuteni. Pitääkö minun olla yhteyksissä kaikkiin osastoihin erikseen? Hyvän paadi! No ei hassumpaa. Tiesitkö muuten, että tuo teidän pesukoneenne pitää taas sitä omituista kurluttavaa ääntä? Milloin ikinä sinä tai Liisa olette tarvinneet olkapäätä, jota vasten itkeä surujanne, niin minä... Tarkoitat siis sanoa, että et edelleenkään pysty maksamaan vuokraasi? No, sanalla sanoen... en. Täällä on joku mies. Sosiaaliturvaosastolta. Sinä olet Pertti Tommola. Olen olevinani Pertti Tommola. Ei. Nyt minä putosin. Ei enää kauan. Haluaisitteko te istua? Mielelläni kiitos. Voi herra Tommola. Olisitte ällistyksissänne. Jos tietäisitte kuinka pitkälle jotkut ovat valmiit menemään. Tää töitä sitten tammikuussa. No, uusi vuosi tulee ja minä olen edelleen työtön ja rahaton. Haluaisin olla vapaa, mutta kun postilukusta vaan pursua lisää ja lisää rahaa. Noosa Karkkolainen. Ei kato, kun oliks joku hyvinkin läheinen? Kyllä. Onko hän hyvinkin järkyttynyt? No on se nyt vähän, kun talous on nimittäin jostain ollut kuolemantapaus. Niinpä niin, ja siksi minä olen tässä, nyt kun hän on menehtynyt. Nyt kun kuka on menehtynyt? Siis, miten niin, siis teidän isänne tietysti. Mutta meidän piti mennä kalaan huomisaamuna. Jorma varmasti rakasti kalastusta. Parka on etsinyt töitä jo vuoden ajan, vai mitä? Niin kai sitten. No eiköhän tuolta yläkerrasta jotakin löyty. Ei hönkäystäkään työpaikasta. Jos minä näytän teille sen. No sen. Nostetaan kissa pöydälle vaan. Tämä on uskomatonta, eikö olekin? Täytyy sanoa, että miehenne on totisesti varustautunut melko hyvin. Joutsen on mun nimi. Ruvetaanko heti hommi? Siis kaikki mitä täällä on touhuttu. Aivan. Te olette tullut tekemään pidätyksi. Mitä ikinä te olettekaan tekemässä? Teidän ei tulisi siirtää ruumista yksinänne. Pikku hetki Ykä, haen hajusuolaa. Olette menettänyt 2 isää yhden päivän aikana. Kyllä. Se on poissa! Tuntuu heti paremmalta. Ihanaa, kiitos. Laitautua kunnon. Kuinka sinä olet voinut tehdä minulle jotain tällaista? Tässä on kirkko, tässä on tapuli. Kun katsomme sisään, näemme veisaavan seurakunnan. Ai sekö on hänen nimensä? Rouva on pidettävä lukkojen takana, tai hän syö tapetit seiniltä. Jorma Rusasen morsia. Niin, me mennään lauantaina naimisiin. Jorma Rusanen on jo naimisissa. Hiljaa, ei se nyt ole kauhea ole. Ei näin kauhea. Hän on juuri selvinnyt, hän aviomies yritti 2 naimista. 2 naimista! Kyllä meressä kaloja riittää. Vaatteet jo valmiina. Kyllä se täällä. Mä haluan nukkumaan. Ei, Jorma ei sanonut sanaakaan, hän vain tuli pihapolkua pitkin ja... Voi hyvät hyssykät. Mutta viidakkokuumeeseen. No sehän selittää, miksi terveysviraston väki on ollut täällä koko aamupäivän. Aivan, mies Parka. Muutaman minuutin tohtori Kapasen seurassa. Juuri nyt ei ehdi, minulla on erittäin tärkeä tekemistä. Onko tuossa aika alkaa pukeutumaan? Mene nyt sinne! Älä mene liian lähelle ihmisiä, koska viiksit paistavat tuota meikin alta. Herra Tommola. Herra Tommola! Te olette silminnäkijä, Jenkanen. Ei, te ette nyt ymmärrä. Minä sairastan Touretten syndroomaa. Jännää nähdä, miten läpimeno menee. Mun mielestä viime viikolla mentiin ihan jättiläisharppauksia eteenpäin, että toivon mukaan tulee hyvää läpääri. Syvällä Savon sydämessä.